Moikka! Ennen kuin mä aloitan mun sarjan 3. osan, mä sanon muutaman sanan. Elikkä tää sarja sisältää kiroilua ja väkivaltaa ja rakkautta. Ja sitten mä joudun ottaan tän vaan pätkissä, koska tää on tämmönen surkea muistikortti, niin joutuu ottaa vaan pätkissä, niin joten eiköhän mennä siihen jaksoon. Ai Jacob, sinun äitisikin taisi jo tulla. Joo, mä huomasin. Moikka Rose. Moikka. Äiti, mulla on yksi ongelma. Kerropa vain kulta. Mä oon ihastunut Jacobiin. Mitä? Ihastunut? Eihän sisarukseen, kun sukulaisensa voi ihastua. No mä tiedän sen, mutta mä vaan ihastuin. No, kai se siitä, kun et näe Jacobia taas 5 vuoteen. Kyllähän näen. Se on kanssa 8B:llä. Mun tietääkseni. Juu, ja hän käy Pet Shop Landin koulua, niin kuin sinäkin. No kai me sit nähdään koulussa. Mutta kouluun on vielä monta viikkoa aikaa. Nyt on kesäloma. Mä kyllä tiedän sen, äiti. Joten niin. Mulle taisi tulla äsken viesti. Kännykkää. Ihan tuntematon numero. Kuka sinä olet? Jacob. No joo. Jacob.